intellektuelli, niin kuin muistat Turussa. No niin. Se meidän intellektuelli silleen, että muut ollaan vähän hölmöjä, mutta no niin. Intellektuelli. Teidät tunnetaan Kulmakunnan kovimpana savustajana. Kyllä, savua. Mites kommentoitte tähän? Savua piisaa. Grilli. Grilli käy aina kuumana. Grilli käy kuumana. On kuumana kanssa. Kuumalta näyttää. Siellä vähän on paprikaa paistumassa vai? Siellä on paistumassa. Siihen vähän sitten flaseerataan vai vähän kuinka? joo, että... Kohtalainen savu lähtee teillä. Täytyy, että naapuritkin tietää, että syödään. No niin. Siinä on sitten nakkeja kanssa vai? Sitten on nyt tänne voitaisiin laittaa jo paistuu sinne kavereille 2 nakkia. No niin. Siellä on tommonen levy oikein ja no, kyllä. Tällä nyt teille laitettu, kun eilenkin oli makkaraa, mutta kaikki jäi syömättä. Jaha. Kun kukaan ei jaksanut syödä, mä ajattelin, nyt mä en laita makkaroita. Siellä ne sitten savustuvat. Niin, siellä ne ja lämpötilahan näyttää sitten 200 astetta vai? Ei paljon, se on, katos, tossa on, ei se ole kuin 150 celsius, mutta mitäs nämä on näitä Fahrenheitteja? Enemmän Fahrenheiteissa. 3,5 Fahrenheit. Erinomaista. Oh, niin. No niin. Niin, 150 astetta vaan niin. Ja 150, 100, se on aika lähellä 175 astetta. Kuitenkin nousemaan päin. Nousemaan päin, kyllä. No niin. Niin, kyllä. Erinomainen savuhan sieltä lähtee kyllä. Se antaa sellaisen oman vivahteensa siihen kyllä. ateriaan. Eikö? Kyllä. No niin. Ehdoton savu siitä. No niin, nyt käännellään sitten. Näin se kokki kääntelee. Siellä vähän vielä punaista lihaa näyttäisi olevan. Näyttiks olevan vielä punaista? Kyllä. No sit on... Nyt on flaseerauskastike vähän vähissä, mutta vähän savua senkin edestä. Erinomaista toimintaa. Sieltä löytyy liekkiä padasta. Ja halusitteko te niinku punaisena? Niin, oliko se sitä sisäfilettä tarjolla vai? Niin, nyt ei ole sisäfilettä, mutta punaisena jos haluu. Niin, paprika punaisena tällä kertaa, niin, kiitos. Paprika punaisena aivan. Selvä, Kyllä. selvä. Kyllä.